Karppinen ja toimin koreografisena avustajana Ullalle näissä kaikissa tanssiosuuksissa. No olen minä koreografi, no niin kyllä. Tanssimaailmassa, niin mitähän mä tuohon sanoisin. Äitini on kertonut minulle, että kun minä pääsin jaloilleni pienenä, niin vaikka meillä ei ollut siihen aikaan vielä televisioita eikä mitään, niin kun minä olin hoksannut äidin valoverhoja, niin jo minä olin siellä heilunut ja hyppinyt niiden valoverhojen kanssa. Et jotain sisäsyntyistä tässä kyllä on. Mä olin 14-vuotias, kun muutimme Tampereelle, niin mä oon siellä sitten saanut varsinaisesti Elva Mulinin tanssikoulussa niin kuin semmoisen tosi jämäkän tekniikkaa taustan. Sitten me muutettiin tänne Kainuuseen, siis minun perhe. Sitten mä aloin pitämään täällä. Ensin kansalaisopistolla ja sitten vuonna 1977 perustettiin Sumsomen Rastille tämä tanssi- ja voimistelujaosto, niin mä oon ollut sieltä sitten tämmöinen muinaisjäännös perustajajäsen. Siis toistakymmentä vuotta pitkälle jo oon ollut. Enkä antaisi yhtään vuotta pois. Ja sitten ihania, siis kun kaikki näyttelijät on niin ahkeria harjoittelemaan, että sehän on aivan hurmaava se tunnelma, mikä on. Mä oon aina ajatellut, että parhaat liikunnalliset ja tanssilliset suoritukset tulee niin kuin hyvällä. Että pakolla ei tule mitään. Tosiaan kun Ullan kanssa ensin puhutaan joko puhelimessa tai nokakkain, Ulla kertoo, mikä on sen tanssin tarkoitus ja luo sen maailman, kertoille, että mikä maailma on se. Niin mä yritän sitten mennä siihen maailmaan ja sitten, jos mä tiedän musiikin, niin musiikki kertoo mun kropalle aika paljon, että mä joitakin musiikkeja näen liikkeenä. Mutta jos ei ole musiikkia, niin mä yritän niin kuin nyt tässä Marin tanssissa, niin mä yritän mennä siihen maailmaan ja ajatella, että mitä semmoinen ihminen, joka on 10 vuotta odottanut miestään, niin sieltä se niin kuin lähtee kumpuamaan sitten, että mitä sinne niin kuin lähtee tulemaan. Ja sitten se, että ajattelisin, että siinä kohtaa niin kuin aika vahvaa sen pitää olla. Liikkuvaa taiteellista tanssia on varmaan nyt eniten, mitä on tähän mennessä ehkä ollut. Joo, se työtanssi, se aloitustanssi on varmaan eniten niin kuin semmoista niin kuin pantomiimin tapasta. Että kuvataan niin kuin sitä työliikettä. Mutta kyllä mä oon niin kuin saanut ympättyä sinne tämmöistä tanssillista sitovaakin aineesta. Ja sitä paitsi sitten, kun on iso porukka, mikä tekee, niin se on aivan oikein silmissäni näen, että vau, kun on kaikki yhtä aikaa siellä lavalla.